Mennään finaaliin! Kapparit, näin pallot ei voi tulla yli. Tehdään tilanne! Fiksu! Muista liike, punainen! Jätkä boksit tulos! Ei myy! Ja alaspäin mennään! Ja mennään yli! Go! Jopen on älkää sama! Sieltä mistä braksi tulee! Anna nopeammin! Leo, yes! Paikori! Tulla alaspäin, Jope! Jää! Jatkaa! Tuttu! Siihen Hugo! Jatkaa! Oi! Eppu, come on, noin! Miksu Pessi, teidän tehtävä mennä enemmän alaspäin tukeen! Savi jää! Verno alemmas! Rohkeasti vaan siihen palloon! Leo täytät, Leo! Keskemaalla alemmas! Leo, kontrolloi laitaa! Aloitteita! Viilo! Tulla! Täytet Leo! Jope! Meillä on enemmän pohjassa nyt. Nuo vähän ylempänä, älkää katso vierekkäin koko aikaa. Saavi pyytä jo! Älä tipu! Yes! Mene nopeasti, tee vaikea! Saavi, ei tarvitse painia! Helpolla liikuttavaa! Kiva pallo mennä! Koko ajan paine. Pelaamaan. Peli jatkuu! Huuko, paikka. Ei, paikka. Varo! Yes, Leo! Täytyy palloja jättää. Taistele. Loppuun asti. Just näin, Leo! Joo, Pessi. Mennään. Hyvin Hugo pystyy sen. Tää on finaali. Ei saa heittää yli, mutta Kappale jäätä täältä pois! Ja mennään! Leo, go! Ottaa kiireen. Pessi, Miksu, ette voi olla ylipäätään. Yes! Saavi pyytää! Leve! Kantavat viivalle, yes! Pelaa nopea vaan pallopeli. Yes! Hyvä Ilu! Erno käy. Porukka siihen. Nuore, muista. Pallon perään, ei voi jäädä kantapäille. Purista linjaa! Miksu, pidä se voimalla! Erno, viittaus mennä maalia kohti. Seuraa Huuko, Ilu, Miksu. Seuratkaa. Yes. Ääni jo! Ei Myllinen jatkaa!
Erno, tää sulle! Janna, onni! Jees, punainen! Onni Jeesa! Ei mitään, Joppe, käänny jo! Savi, jätä laiturille Jees! Oma paikka! Tuu, Leo! Leo, tuu! Tuki Niilo! Mennään! Jatka! Maali! Leo! Näin täyttä vielä tuki lähemmäksi. Pääsy tukka tyhjä. Arko! Jatka! Mennään Joppe ylöspäin! Erno! Aro jää! Jatka! Heitä yli! Mennä Onni! Saavi pyytä jo. Leo leveä. Go! Tuu Joppe, ei käänny! Ei fiksu! Mennään! Toinen puoli! Leo täyteen! Kyllä. Loistava Pessi! Pekka Huko pääsi täältä pois se kipu. Jatka punainen! Löytyy tiloja, kato! Huoltavaa nyt! Tule Joppe! Ees Joppe! Jatkaa! Ja se on Leo sulle! Ees pallo vaan! Eppu tulee! Ees Eppu! Käänny jo! Ja mennä Niilo! Niilo, myöhässä! Loistava punainen! Idea! Kiva jätkä. Sahataan vaan seinällä läpi. Ja nopea! Iske Pessi! Täällä on yes. Kuka ottaa? Pailu! Leo, jos Pallo on ja selvä! peloa! Leo! Nopea, käänny jo! Ja mennään! Eppu! Ees! Leo, alemmaksi ja keskimmällä! Voita ilmassa! Pelaa! Pallo Miksu vaan! Täyteen! Jatkaa! Rahukee! Mennään puolelle! Siellä nolla! Hyvä Taavi! Ja mennään Leo täysin! Alaspäin, on kaveria! Onni! Tää välieksi oli pallon verrassa! Täydä! Erno mennään! Mennä Liinus! Jatka! Jesaro! Ja Pep! Ees Ilu vielä! Jatka! Loistava Ilu! Hyvä siivous. Hieno punainen! Rahukee! Mennään Noa! Yes! Ei pääse Joppu! Ees Joppu! Alko!
Hienoa. Emmo, aiemmin se syöttö. Käänny jo. Ilmassa. Vielä Joppe, vielä Joppe! Jees Joppe! Jatkaa. Ja ohi vaan, nyt on baana. Lähemmäs. Tulee maahan. Kiva. Onni. Kiva. Oi, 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 oi. Pessi! Aika kiva jäbä. Painopista alas. Pitää saada häirittyä. Hyökkäämään, kuten ikinä. Aitorit nostakaa. Vaan Iisi vaan punainen. Matti Romäen. Ees Miksu. Tää on ne. Ne vaan on ne. Paine nää. Jokin kanssa kulje eteenpäin. Joo, joo. Rahuke. Sama jota nyt käytetään. Niin pitää lentää. Ei saa heittää yli jättä. Kova kiinni. Rötke, tuu. Vielä Miksu! Vielä Miksu! Vielä Miksu! Rajope! Joo. Ota! Aarontu! Eko, odota! Odota! Älä tulla. Mene, Aaron, mene. Eli käy. Emme kentälle. Nopea. Iske vaan! Jees, tule Ilu! Jees, Hyvä Ilu. Jatkaa. Näin, Ilu. Dominoi. Loistavaa, Ilu! Hyvä punainen, Joo, joo. punainen! Eikö se aika kivaa nyt jäbät? Nosta. Jope vaan liiku! Tai Iisi! Ajattu tämä liinut. Pystyykö hukeen nopee? Ja Pessi pelattavaksi. Näin, ja Lähestä Leo. Ees mennään Pessi! Just näin. Jatka. Tuu vielä Pessi. Jatka. Tule! Jees, Jatka. Jees, Hyvä Ilu. Ottaa. Jees, hukee. KKlle, Aaran tuu. KKlle. Otottaa. Ottaa, mutta täällä ei oo ketään. No niin. Mennä nuo! Älä mennä tänne, tää on nuorta. Liikuttaa, jes! Alaspäin siitä taas! Pessi kelaa vaan vielä. Liikuta jo! Jaksa tulla vielä! Mennään Sitten Pessi Jope! kelaa vaan taas. Verno täysi alo! Sinne Pessi, just näin. Tee vaikee Pessi, tee vaikee! Saat sen! Saat Pessi! Noin just Pessi. Puolella! Täskämisen vek, kunnon syödät! Jes! Riikko täysi! Menee! Uko, Samo! Ja Joppu! Kelaa Hugo kiinni se. Paitsi jo. Aitio! Leo, tuu! Eppu, oota, Miksu! Käymä nopee! Teikö töitä? Liino mennä! Paljon Liino! Ja taas käänny jo!
te seisotte samassa linjaa. Jäbät kaikki haluaa varmaan ratkaista sitä peliä nyt, eiks niin? Ei vaikea Noa. Yes. Siitä alaspäin jätkät. Pessi, Peksa. Mennään, Verno jaksaa. Vielä hetki. Hyvä Jappe. Aha. Vielä Punainen. Noin! Jakso vielä. Onni Altuu. Onni. Seuraa. Ja nyt jäbät halutaan ratkoa pelejä. Mennä Linus. Peksa vastaa pallo. Ota pallo, Onni. Varo. Aloitetaan. Ja mennään. Tule vaan Pessi. Ja sit ylös. Noa huolta pallosta nytte. Ja mennään. Alaspäin hei. Täällä mennään. Noin. Jes Noa. Me vapessi. Niputa vaan, just noin. Laita roikkuu se. Vielä vaan Pessi. Vielä Pessi. Liikuttaa. Iske Pessi. Jes Joo, Pessi haluu ratkoa tän. Onks muita? Tee tilanne, Tappe. Pessi. Mukavassa. Jokainen merkka pelaaja. Ja liike Punainen, liike. Hyvä Pessi, ei mitään. Tulla vielä. Tuu vaan. Kokea tasaisesti. Näin. Sam esille. Puuko kovaa siihen? Ilo. Ja hoita. Aapi katsoo kakkospalloa. Seuraa Punainen, seuraa. Saali. Jatka Linus. Pallo joutuu. Onni. Joppe! Vielä vaan! Onni. Ykkönen! Noin! Hyvä Ilu. Etuohi. Laita vaan roikkuu taas. Toppaväli. Yes. Suoja. Yes. Mahtavaa. Ja tulla alas. Täältä pois. Yli on Joppe. Mennään. Iilo, raskavaa. Mennään Miksu. Pallo on nyt ja Miksu. Teksu vasta.
täällä, juoksu tonne, juoksu. Saatilu! Esilu ja mennään joppuun! Me vaan Joppu nyt. Vielä, kontakti. Vielä joppuun! Näin mennään! Vielä! Tee tuulia hei! Jakso! 2 pintaa! Varo! Ja iske Pessi vaikee! Näin Leksa! Hyvä Lege! Tää tilanne! Taavi, toimi nopeammin. Tiedä mistä prässi tulee. Punainen! Kiike vaan maalille nyt! Tehdään! Ole vahva. Mennään punainen! Seuraava! Käänny jo! Tää! Mennään! Esilu! Minut! Ei mitään! Tarttu! Onni on! Taavi, nopeammin siellä Ja punainen! Seuraa taas! Elä on kantapäällä taas! Väkies! Joo, ja sit mennään. Ja mennään punainen! Ekallakin tultiin tasoihin. Ja menoja. Tuu. Yes, Miinu! Jatka! Yes. Sano vaan Liinut, jos ei jaksa, niin sit. Tuu. Yes. Onni! Aikaisemmin! Mennä Niilo! Ojaa! Joo! Otetaan se pois sieltä! Oho, laitoin maalin väärin päin, mutta nyt se on taas taas. Noniin! Näistä vaan pitkään! Epävarma maalivahti, mennään vielä uudestaan. Tää pystyy! Painettavaa, Jippa, painettavaa. Ja sit Leksa, ota vaan se siitä ottaa, kato tän ottaa. Näin. Vielä Leksa. Yes! Eteenpäin! Hyvä Miksu. Puheen Veikko! Nopeammin! Leksa täällä. Leksa. Yes! Yes, jäbä. Tää laituri! Tää on kila! Tiputtaa Veikko! Käänny jo! Ja tuu Niilo! Tuu! Mennään Leksa. Tää! Rulla vaan se Leksa siitä. Yes! Minä, Leksa, minä! Ja hakemaan punainen. Hyvä Miksu, just tolleen. Sama musta! Ei voi seisoo! Vielä jappee. Tuu.
Amari, voit vaatia vähän liikettä, niin jää eteen peloreille. Kiitos. Joo. Maali Miksu. No sit mennään taas tuonne, mennään. Eikö tuva, Leksa. Leo, Siitä. maltti! Et, yli. Ja Leksa ylöspäin vaan mennään ylöspäin. Hieno Leksa. Jes Leo, jatka! Vielä Leksa, jaksa. Naapurikin kehuu Leksa sinua. Go! Voima! Yes, mahtavaa! Ja Ilu, se on sun. Älä pelkä palloa! Yes, Jippo. Pojat, kattokaa noin. Ja Leksa pelattavaksi, laittaa pitkin. Vielä Miksu. Toinen puoli! Ilo leve! Jatko Miksu! Vielä Leksa! Hieno Leksa. Ja Leo! Pallo Miksu! Noin. Ja sit mennään punainen. Eitä yli! Yes, ja toinen puoli! Ilo leve! Jaksa Miksu ja Pet! Ja sinne Leksa, rullaa vaan, kato kun oot nopee! On ylivoimasta nopeutta Leksa! Kulmaa, tehdään! Ja sitten Miksu, laitetaanhan yksi. Taas punainen liike! Ja seuraa läheltä. Eteen. Ariko! Läheltäkin. Joo Miksu, joo. Jaksaa vielä. Tokelta se Atti! Kokele nyt pitkään! Luetaan pitkä pois. Ja sit mennään taas. Ilo alemmas! Oi! Anne! Tää pyörii! Hieno Leksa. Ota vaan! Lähtee lyhyellä, jos lähtee, niin prässi päälle. Nyt tulee pitkää. Ja sit mennään taas. Tehdään vaikee. Jees, Kaila! Tuki! Näin Petti, vielä! Ja mennään! Leo! Ilu, ota kiinni, Ilu! Joo. Jatkaa! Onni! Tää sun pelaaja! Keskimmäinen! Vielä jaksa, Jappe, mennään Erno, Jappe! täyteen! Vielä Jappe! Mennään Mikki! Oi! Erno! Menetä Hyvä täysin! Jappe! Jaksa vielä! Hyvä Miksu, kohta ratkee.
Käänny jo. Joppe, tipu hetki, tipu vähän. Vaale on täydet. Olipa Joppu kiva. Vielä vaan. Leva Miksu. Jaksaa! Jatka vaan! Mihin Johannes ja pelille vaan. No samaan sen. Vielä leikso. Ei, taas. Meidän. Joo. Hyvä Leksa. Joppe, mennään. Letteen, mennään. Mennään! Jatka! Onni! Me ohi vaan. Pääset vielä Leksa. Puolella! Jatka! Vielä Leksa. Tuomari! Hyvä, Leo, tuu samalla. Leo, tuu. Aaron, laita! Miksu tää laita nuo kesken Jopen kanssa. Hieno Leksa. Ei, come on, jätkä! Mennään punainen! Halustaa! Ja ykkönen Noa! Laita ilman! Vielä Noa! Jees, Joppe vielä! Vielä Joppe. Eteenpäin! Joppe! Ja paloalle Miksu kanssa! Ylös vaan, Mulla on Verna! kiire, tässä voi olla yli. Onko taas vieressä pelaaja? Miksu, ota Tulee 100. ylöspäin! Aaron, tarjo! Laiturit levee! Tumi! Vielä Miksu! Laita boksiin! Ja seuraa punainen! Miksu avittaa kans! Ja siivotaan jäbät, ei jätetä boksiin. Joppe käänny, Joppe! Käänny jo! Jos mä olin jaksa! Messi, come on, mukaan! Mua kiinni Tiilo! Mennään punainen! Meidän! Onni! Jees, Jope! Jatka! Vielä Pessi! Ja ykkönen Käsit otetaan. Jope, pallo! Hallitaan palloa. Vielä on Jippo. Punainen pallo kesken, Miksu pää ylös, Kilu pää ylös, kaikki, tämä on mennään! Tasaakin boksipeli! Käydään laittaa yhtä nopea kuin äsken, eiks niin? Ja nyt jo pitää mennä! Ja nousta punainen, mukaan punainen! Noin. Punainen, hei! Perään nyt, tehdä, mennään! Nyt roskat sisään! Maalille! Okei, jää! Muuten mene! Messi! Punainen, pallo perään! Yes, Roman!
Vähän kulmasta sitten. Lyhyt, tuleeko lyhyt? Tekee liikkeen. Jokaiselle pelaaja nyt! Pallo liikkuu. Iivo tarkasti! Ja mennään! Onni! Paino Onni! Hyvä Hugo. Ja mennään! Jatka Aaron! Aaron jatkaa! Oi, Eppu. Siellä! Maalille, täytä Onni, täytä! Ja, Niinu, pysty! Liiksu! Metsä tänne, ihan piikki. Yes. Johannes, nostaa ylöspäin. Ilu Huuko, kahdestaan topparit. Lähempänä toisia nyt, Joppu nosta ylöspäin. Keskelle Jatka! Essestä tarvitaan maali. Mennään Johannes. Käy Joppu laittaa. Mennään Punainen. Ja mennään! Siitä alaspäin, mennään. Yes! Jatka! Tule Mikku. Hugo jatkaa. Ja siitä vaan Jappe juoksee. Yes! Niinu Sehi! Jatka! Vielä jatka Punainen. Jatka, nosta. Vaikea. No ei mitään. Kyllä meillä on tässä molemmilla ollut paikkoja, mutta Niinu, aloitte! Vaiha puol! ei mitään. Yes, Niinu! Aaron nosta! Joo. Se on meidän. Onni, tuu samalla nope! Ja palloa, nopealla! Nopeasti syödä nytte! Ja mennessä! Come on! Rauha! Eli on kiirettä! Eli on kiirettä mihinkään! Kiinni, nosta porukkaa! Iske Joppu! Jees, näin! Haltuun! Tulla Joppe! Jees! Nope, heitä vaan! Pelata! Hakemaan! Tule sä! Nope, ylöspäin! Tarvitaan palloa! Alemassa! Ja mennään! Anna paine! Aina siellä palloa! Yes. Ja Aina vaan Hugo. Joo, aika kiva. Lähelle! Kaikki boksiin! Nosta porukka! Taavi! 30 sekka jaksaa! Tee tilanne! Liikku maalille! Liike, Punainen, tehdään! Kato, kyllä. Ja mennään! Mennään eteenpäin! Anna paine! Hyvä Eppu. Jatka Niilo! Ja mennään vielä sä! Jatka sä! Vielä käännetään ja tehdään se. Rauhaa! Oi.